Onion Vlogs täällä taas, ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja tää aiheena on, miksi tein uuden 3D-intro? No, mä olen miettinyt millä keinoin tehdä kans 3D-intro, niin olen katsonut monen vuoden opetusvideoita. En oo silloin vielä tajunnut. Sitten mä rupesin katselemaan opetusvideoita, että miten olisi helpommin tehdä 3D-introja. No, pansoit on aina yksi, millä on helppo tehdä 3D-introja. Ja mulla on kaksi tavallaan 3D-intro, mutta mä olen muut introt tehnyt niin puhelimella. Niin, jos on vaiheessa tehdä intro esittelyvideo, mitä introin mä olen tehnyt, niin puhelimella se on koneella, niin siinä jossain vaiheessa, en mä tiedä milloin, mutta mitä tehdään jossain vaiheessa tässä näin. Ja kyllä mä olen tuohon uuteen intro vähän tyytyväinen. Et mä tein sille oma intro kanssa, ja kun mä tein uuden intro vaikka puhelimella, niin mä tein siinä sen puhelinintro kanssa, ja sit kun mä tein koneella, niin koneen kanssa albumi intro, ja oon tehnyt koneella, niin ja laatu, mitä mä latasin puhelimeen on uuden intron, niin se oli 170p. Eli 70p. Sinne. Nyt mä olen oppinut tekemään 3D-intron bandsoinnilla. Mä voin joku päivänä yritän tehdä opetusvideo jollain tapaa. Et miten tehdä 3D-intro, jos te haluatte oppia mun kautta emä. Joo. Mä en tiedä, puhuks mä siinä vai laitaks mä musan taustalla. Koska niin, en mä tiedä. Mutta video olen nyt tässä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoida, se on moikka.